Anna, ottelu päättyi yllättäenkin 0-3 teidän voittoon. Että mistä oikeastaan, millaisella latauksella te olitte tähän otteluun lähteneet? Musta tuntuu, että meillä oli hyvä lataus, mutta silti se on tärkeää, että se ei mene yli. Totta kai tämä oli niinku kärkikamppailu, mutta musta tuntuu, että ihmiset ulkopuolelta oli sanonut, tai ne odotti niinku enemmän, että wow, että tämä on niinku iso peli. Mut niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, että tämä on yksi muiden pelissä, että kyllä meidän pitäisi voittaa ne muutkin pelit. Ottelu oli sinällään tasainen, mutta maalien valossa se ei sitä ollut. Niin lopulta, mikä siinä sitten sen tällä kertaa, onko yhtään näkemystä, mikä sitten tässä on oikeastaan käynyt, että tänään lehahti tuolla tavalla? No mä en ole valmentaja ja mä en ole tehnyt sitä analyysiä vielä, mutta totta kai me saatiin niinku se eka maali, että se oli tosi tärkeää, että me saatiin se eka ja mun mielestä ne tips aloitti toka puolen paremmin kuin me, että jos ne olisi saanut niinku yksi maali siinä, niin se olisi voinut olla ihan erinäköinen peli, että me saatiin mun mielestä kaksi helppoa maalia, niinku 0-1 ja 0-3 oli aika helppoa, tai oli vähän liian helppoa, niin siinä se sitten niinku meni vähän liian vaikeaksi niille varmaan. No niin, tavataan seuraavan kerran 4. päivä lokakuuta Suomen Cupin finaalissa. Minä kiitän sinua tällä kertaa turvallista kotimatkaa. Kiitos, tavataan. Annika Haan, pääjoukkueen, kotijoukkueen kapteeni tänään täällä haastattelussa. Mihin oikeastaan näet ottelun kaatuneen? Vaikea sille heti pelin jälkeen sanoa yksittäisiä asioita, että tuntuu, että niitä syitä löytyy siitä kokonaisuudesta tosi paljon. Että oli kyllä varmaan heikoin peli tähän mennessä, mitä ollaan joukkueena pelattu. Et harmittaa kyllä tosi paljon, kun kaikki oli latautunut tähän tosi hyvin ja kärkikamppailu oli kyseessä, niin me valmistauduttiin niin, että me halutaan näyttää kaikille, että niinku, miksi me johdetaan sarjaa tähän mennessä. Ja ollaan puhuttu kopissa, tsempattu kaikkia. Vedetty hyvä treeniviikko, että niin vaikea silleen nyt yksittäisesti sanoa, mutta pisteet vastustajalle, pelasi hyvän pelin ja sai meidät aika lailla, oli meillä pari maalipaikkaa, mutta ei sen isompi, mutta niin harmittaa kyllä, että niin tiedetään, että oltaisiin joukkueen pystytty pelaamaan paljon paremmin, jos me oltaisiin päästy omalle tasolle. Selvä pyy, ja tämä tyhjentävä vastaus riittää minulle tällä kertaa, kiitoksia. No, kiitos. And we have Samuel Fagerholm here from Åland United. Well, congratulations that you're going to lead after this one. Yeah, thank you. How do you see the game? It was, I think it was almost like, evenly playing, but then just those two own goals that they made this game awkward, almost. Yeah, I think we started off really well. I felt that we were like on the front foot and we were going for tips rather than they going for us. They had a couple of counter attacks, but we were creating attacks, not maybe all the best chances, but we were coming up there and we were having a good pressure on them also, so they couldn't really get their play going. But then, yeah, the game goes on and they start getting into it and can control it also a little bit with the possession. And happy we can, of course, that's the kind of corner we want to kick, and then it was our own goal, yeah. But it's very difficult to defend those ones. I think that we took definitely charge of our opportunities, or took care of our opportunities, if we say so. So, of course, the goals are important for this game. So it's maybe a big number, 3-0 in this even game. It was a quality game, but I do feel that we had the mindset to really win this. I felt that we were going for it more than teams were doing. So I felt that we deserved it in that sense. And I really enjoyed how we approached the game. So that was good. Okay, thank you very much. Congratulations again, and good luck. Thank you. Pauliina Miettinen, kauden ensimmäinen tappio ja lopulta aika selvä. Mitä siitä sanoo? Selvä tappio. Joo.
Ei se peli lähtenyt rullaan. Mä ajattelin, että 30 kohdalla ehkä normaalisti, kun me päästään lämmitellään, niin se lähtenyt. Mutta ei se lähtenyt oikeastaan missään vaiheessa. Että oli huonoja syöttöjä ja hidasta ja epävarmaa ja käsijarru päällä koko ajan. Niin ei se lähtenyt missään vaiheessa. Että kova analysointi on meillä nyt sitten ja yritetään kääntää sitten seuraavan pelin kurssiin. Menikö niin sanotun ylivarautumisen piikkiin tänään vai mitä tapahtui? En mä tiedä. Siis on tosi vaikea nyt tässä, kun ei ole sitä nähnyt kuitenkaan. Ei me oikein pystytty taktisesti tekemään sitä, mitä meidän piti tehdä. Me tehtiin päivästöisiä, mitä meidän piti tehdä, ja ei oltu ehkä kurialaisia siinä. Ja sitten moikka. Ja sitten meidän valinnat ei ole hyviä. Meidän pelilliset valinnat ei ole oikeita. Ja se mua häiritsee tosi paljon tällä hetkellä. Että se pitää vaan saada yksinkertaisempaa vielä pelata ja semmoista määrätietoisempaa. Ja jollain tavalla saada nyt mulin puolustettua meidän hyökkäämistäkin. Lopuksi otetaan tähän tietenkin puheeksi Vanessa Kara, joka tänään esiintyi ensimmäistä kertaa kansallisessa liigassa. Vanessa teki siellä hyvää liikettä, mutta lopulta me ei saatu pelattua palloa sinne, niin mitä? No varmasti johtui ihan koko joukkueen ilmeestä se, että ei saatu oikeastaan. Eihän meillä oikeastaan hirveästi niitä onnistuja tänään ollut sillä tavalla, että eikä me saatu sitä omaa peliä pyörimään, niin ei siinä sitten yksikään pysty tekemään niin paljon. Ja sitten toisaalta kyllä hänellä on paljon vielä oppimista, että pystyy sitten pelaamaan niin joukkueen pala. Että se ei ole ihan helppoa tulla joukkueeseen sitten. Tehdä sitä differenssiä, että siinä on vielä paljon tekemistä meillä. No niin, kiitoksia paljon. Kiitos.